Ossi tässä autotarvikkeelta terve. Me ollaan täällä Santerin kanssa katsomassa jotain, mikä ei tavallaan liity autoihin, mutta on tärkeää autohuollossa ja autokorjaamossa. Eli Santeri, mitäs meillä on tässä laatikossa? Eli meillä on Evo Sorbin öljynimeytysaine. Se imee 18 litraa itteensä öljyä tämä koko ämpärillinen. Eli tuolla saa tosi tehokkaasti isonkin öljyvahingon korjattua. Juuri näin. Ja mikäs tämän tuotteen oikeastaan etu on sitten, jos verrataan niin kuin sahanjauhoja ja muihin? Eli se, että siinä on kova imuteho. Sehän on se suurin, mitä niin kuin tästä on sanottu, että siinä pitäisi olla markkinoiden paras imuteho. Eiköhän me kokeilla sitä Kokeillaan. No niin, nyt meillä olisi tässä tämä öljyvahinko korjattavaksi ja katsotaan, miten aine toimii. Kyllä. Eikö tämä ole muuten sellaista, että tämähän jää kellumaan myös veden päälle, että jos on jo öljyvahinko myös vedessä, niin imee vain sen öljyn. Joo, että ei ole niin kuin sahanpurut, että imee myös sen veden mukaansa, vaan tämä ottaa tästä tosiaan. Juuri näin. Sinnehän se häviää, nyt päästä siivoamaan sitten loput Kyllä. pois. Muuta kuin harjaa, niin se lähtee täältä aineen mukana pois. Sehän lähtee nätisti. Mutta lähti hyvin. Lähti.